Perustin Puutyö Salosen vuonna 2010 ja vuoteen 2016 toimin yksin pienessä verstaassa. Vuonna 2015 sain ajatuksen laajentaa toimintaa, koska kysyntä ylitti kykyni tarjota siinä määrin tuotteita, kun niitä olisi ostettu. 2016 rakensin tosiaan uuden verstaan ja aika oli kypsäyttää ensimmäinen työntekijä. Me käytämme nykyaikaisia koneita sekä välineitä, unohtamatta kuitenkaan perinteisiä puusepän työkaluja. Asiakkaillemme haluamme tarjota parasta mahdollista laatua sekä asiantuntemusta. Valmistamme massiivipuisia huonekaluja sekä kalusteita omaa mallistoa ja mittatilauksena. Tuotteisiimme kuuluu muun muassa rustiikkiset huonekalut, kaapistot, olohuone sekä ruokailutilan kalusteet. Valmistamme käytännössä kaikenlaiset massiivipuiset huonekalut. Vuosien varrella olen toteuttanut lukuisien asiakkaiden toiveista valmistettuja massiivisia kalustekokonaisuuksia sekä pienempiä huonekaluja ja käyttöesineitä. Työmme on pääosin käsityötä, joka takaa laadun ja yksilölliset tuotteet. Jokainen puu on yksilö, joten kahta täysin samanlaista tuotetta ei koskaan tule vastaan. Pintakäsittelyyn käytämme pääsääntöisesti puuvahoja, joilla saamme puuhun luonnollisen tuntuman ja lämmön. Tuotemerkkejämme ovat muun muassa Pirtti, Kartano, Ajaton ja Rustiikki. Se fiilis, joka mulle välittyy tyytyväisestä asiakkaasta, sitä ei vaan voita mikään.